Jostain syystä siellä ei ole 5 ja 6 ollenkaan syttynyt. Siellä oli 2 pyttyä kylmänä. No, kestää mitä kestää. Kyllä me semmonen tästä saa, että se tuo reissun helposti. Se on niinku Teemu sanoo aina, että ei se tuohon haju. Mulla on p***ssä pähkinöitä. Mulla on p***ssä pähkinöitä. Terve. Terve. Täällä on muuten vähän remonttia. No välillä. Välillä jotain pientä. Ei aina, mutta välillä. Ei aivan toiminut tuo 123 tuolla Lajoilla. Kyllä Teemu reippaasti yritti, monta kertaa, mutta ei. Ja nyt on maanantaina. Niin. Ja sä pitäis olla niinku Gattibielissä ajama. No keskiviikkona lähetään. Jaa. Laitetaan 2 pyttyä lisää niinku toimintaa. Varmuuden vuoksi. No 4 kokeiltiin, ei riitä. Aha. Ei se oikein mene mihinkään. Siellä oli 2 pyttyä kylmänä. Kattoo mäntiä, niin siellä ei oo... Ne ei oo 2 syliteriä, niin ne ei oo palautapahtumaa nähnyt ihan hetkeä. Viime syksynä. Ei, ne ollut aika pimiässä. 2 mäntää, ne oli aivan pimiöitä. Oh. Niin. Nostetaan nyt vähän puristuksia. Laitetaan sinne uudet männät. Koska siellä on varmaan, Lasse, eikö siellä ole aika vanhat, varmaan niitä ensimmäisiä. Joo, Ensimmäisen moottorin mäntiä. ajalta ennen liekkirenkaita ja sitten liekkirengas nostaa Joo. kantta vähäsen, niin Okei. puristus on laskenut. Nehän oli aivan rajoilla silloin. Ne puristussuhteeltaan ne, että se on kuitenkin itse syttyvä tuo polttoaine, niin se tarvii puristusta. Se liekkirengas näyttelee vielä aika isoa roolia siinä, että se vielä laskee sitä puristussuhdetta. Tarvii lämpöjä. Niin, jospa sinne nyt niin laittaa vähän puristusta nostetaan. Ne on varmaan nuo männät, mitä on käytetty uusin mallimäntä aika lailla. Tai Niin, siis. uusin variaatiosta alkuperäistä. Sitten. Oh. Mitä sä ajat Gattibielissä? No Nordkampen. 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 Joo. Kuka No siellä onko on, se ketä kaikki? no siellä on Suomi, Ruotsi, Norja, Denmark. Danmark. Ja niin, mä en oikein tiedä miten se kisa niin etenee, mutta ainakin mulla on vastassa Marius Pekkevold, norskipoika. Ja dieselillä. Toinen dieselpoika. Eli siellä on niin dieselkamppailu, niin sanottu. Dieselkampen. Dieselkampen. Joo. Eli siihen pitäisi saada vähän. Joo, miltä löytyi kontin perältä tämmöiset korkeamman puristukset. Aarre. Aarre, niin vaihdetaan. Täällä on vähän veivi saanut joskus lämpökäsittelyä, niin vaihdetaan tuolta. Kai se on kovettu jo. Joo, se on kovempi. Niin sitten täällä on, mikä tuolla oli paikalla, niin täällä on kevennetyt tapit ja hyvät veivit. Niin panna ne näihin mäntiin ja takaisin nippuun. Sitten pitäisi toimia. Ei muuta. GT:llä souhajoo, kun se ei halunnut toimia. Tai se oli itse asiassa, ne kävi pyytämässä järjestäjä välillä, kun Pahkala sitä kaasutteli siinä ja yritti saada toimimaan, että kaasuttele lisää vaan, että kerää vähän yleisöä näköjään. Ne tuli ihmiset ihmettelemään, että mikä tämä on tämä vehemme. Joo, se ajoi sitten GT:llä näytökset ja Sehän toimi. joo, ja sitten reippaana poikana tuli lauantai-iltana Teemu. En tiedä voitteko kuvitella. Ja otti moottorin pois tuolta autosta, nosti sen pukeille ja otti moottorin pois. Ihan itse. Tai ei se ole ainakaan kertonut, että kuka sillä on ollut kaverina, mutta sen se teki. Ja eilen illalla sitten rääpästiin auki tuo kone ja tutkittiin vähän, että mikä sieltä ei nyt mitään oikein mahdottomaa iso vikaa löytynyt. Jostain syystä siellä ei ole 5 ja 6 ollenkaan syttynyt. Ja se kuulostikin siltä, se vähän röpötti. Mutta ei sillä pelaa hehkutkaan. Niin se on pienestä kiinni, kun se ruttu ei riitä. Sitten kun ei pelaa hehkut,
se ei lämpene se pytty tarpeeksi. Sitten kun otetaan kierrosta, niin se ei paranna sitä tilanne yhtään. Joo. Se on niin liian kylmä, että se ei syty koskaan. Ehkäpä nyt saadaan toimimaan. Toivottavasti. Jos se olisi ollut ne hehkut pelaahan, niin sitten se olisi pelastanut sen tilanne. Joo. Onko sillä hehkulla joku lämpöraja, että milloin se hehku jättää niin kun... Okei. Okay. Siinä on ilmeisesti rikkinäiset hehkut paikallaan. Ne vaihdettiin jo 5. ja 6. hehku. Käytettyjä. Joo, ei ne uusia laitettu. Varmaan pitäis jostakin löytää uudet hehkut sinne. Tai ainakin mitto, ei ne varmaan toimi. No vaan menee nyt Ronalta soittaa, että meillä muuten saa hehkuja. Niin. Ai jaa! No menkää verkkokauppaan ja ostakaa jotakin, niin jos hän olisi Polosilla rahaa ostaa hehkuja. Mutta kyllä tuo oikeastaan tuo kuuma ilmapuhalli, se on aivan äärimmäisen hyvä hehku. Joo. Myyntimies Paavo. Myyntimies Mynttinen. Hei, Hei. Troda-mainos. Joo. Tarviiko varoisia sun hommiin täällä? Tarvii, koska nyt meillä on Paha tilanne. moottori paskana. Itse asiassa se ei hirmu paskana ollut, mutta olisi paskana kuitenkin. Okei. Okay. Ja nyt tarvittiin osia. Mutta Pantiin pikatoimituksella tuolta Trodolta. Tilattiin yli 100. Saatiin Black Smoke 26 koodilla, niin kyllä. saatiin ilmoitus toimituskulut. Joo. Ja nyt mä laitan. Pojat lähtee yli huomenna. Sinäkin lähet itse. Lähen. Joo, piuha. Lähet Ruotsiin. No. Sinne. Sä tykkäät olla Ruotsissa, kun ne puhuu. Joo, mä viihdyn. Niin. Mä paan koneen kuntoon. No Pääsitte ei. 123 suttailemaan. Ei sulla on varmasti muutama vaihtoehto. Mitä tarkoitat? En mä tarkoita mitään. No joo. Otettiin vähän varaosaa Trodolta. Joo. Niin, nyt onnistuu hommat. Tilappa sinäkin. Kodella. Black Smoke 26. Joo. Yli 100. Joo. Ja oliko se vielä, että se oli yksi juttu vielä, en muista. Se tarkistusjuttu. Jaa, just niin, joo. Pyydäpä niitä tarkistamaan, että soppiko ne sun auto ollenkaan. Se on ilmanen. Joo. Ainakin oli viimeksi, en tiedä, ne on vähän tommosia kitsaita, että ne voi, että siitäkin joudut maksaa jotakin, mutta luultavasti se on vieläkin ilmanen, niin ne tarkistaa, että sopiiko se oikeasti sun auto, jos sä vähänkään epäröit sitä. Kokeile. Kiitos. Kiitos tästä. Heippa. Hei. Pakosaarelle vähän tuli tekemistä. Joo, se on vähän sen verran lämmennyt tämä risteys, niin se on Joo. Virsa saa korjata. Juu. Nyt siinä olisi renkaat paikalla muuta kuin lyön tonne. En mä tarvi. Se on erikoinen heti. Maistuuko? Ei se tykkää siitä. Aivan järkyttävän hyvä. Mitä? Miksi? Monen sattuman summa. No, Tämä ei toiminut. Niin sitten mikä ei toiminut? tämä auto. Joo. No sitten GT piti laittaa äkkiä lämpenemään. Teemu tuli täysiä Kokkolasta, kun se ei tiennyt, että 12 jo ensimmäinen näytös. Ja mä soitin 11, niin se oli vielä kotona. Mä sanoin, että tuuppa joutui. No sitten kun tämä ei toiminut, niin sitten että pannaan GT käyntiin ja lämpenemään. Niin sitten mä laitoin kuumailmapuhaltimen imusarjaan pukkaamaan, ettei se niin savvuuta. Ja sitten Pahkala tuli siihen ja meillä oli bussista mennyt maasähkö, sieltä oli joku ongelma tuolla lentokentällä, ettei tullut sähkö. Niin se oli sammunut se kuumailmapuhalli ja Pahkala koitti, että ei tää ole päällä ja se pukkasi sitten vaan tänne autoon sen potti tonne. Ja me lähdettiin tuolla GT:llä sitten siihen näytösajoon. Sitten me tultiin takaisin sieltä, niin varikolla haisi semmonen inhottava kärry. Okei. No, mikä on, niin ne oli ne järjestäjät sinä aikana tuonut siihen bussin taakse niin aggregaatia ja lykännyt töpseli seinään.
Se lähti päälle se kuuma ilmapuhalli ja se puhalsi tuo aika kuumaksi. No näköjään. Haisi aika pahalle. Mutta onneksi ei tuon kummempaa. Ei syttynyt palaamaan. No miksi tää syttyisi palaamaan, mutta... Ei se varmaan oikein herkästi syty palaa, mutta kyllä se vähän kärryytti sieltä sitä lakkapintaa aika huono sen. Ai, koska se oli niinku mintissä ennen. Niin, sehän on täydellinen, niin siksi se vähän harmittaa. Joo. Onko sitä kerrottu, että miksi tuo meni perseelle? Ei oo varmasti kerrottu. Mä luulen, ettei se oo kuvattu. Miltä se näytti? Itse osahan oli ihan hyvä. Kun Patrik toiseen ja sitten ajateltiin, että siihen laitetaan, mitä se on, epoksia pensselillä, paksu kerros. Joo. Ja sitten hiotaan se sileäksi ja sitten lakka päälle. Okei. Okay. No siihen laitettiin aika monta kerrosta. Osa kerroksista ei kovettunut. Tilanne oli aika paska. Se vaan tukki niinku hiomopaperi. Sitten siitä kaavittiin Teemun kanssa osa epoksista pois. Ja sitten se haki Söreniltä lisää jotakin hartsi-epoksisysteemiä ja sitten lyötiin päälle, että se kuivaa sitten, että aamulla saa ja se tehdä. Ei ollut kuivannut yhtään. No sitten me uunitettiin, kuinka kauan se oli? 12 tuntia varmasti, ainakin. joo. Piettiin se teltassa ja meillä oli Aireksi siellä lämmittämässä. Ei oikein auttanut. Ei ihan. Sitten painepesurilla ja rotosuuttimella pestiin pois ne sieltä ja hiottiin ja sitten se tietenkin menee puhki ja sitten Teemu lakkaili sitä ja siitä tuli nyt, no ei täältä asti, no kyllä se täältäkin vähän peilaa, mutta kohtuullinen. 50 metriä päästä niin se näyttää aika hyvältä. Joo. Lähtökohtaan nähden niin se on yllättävän hyvä. Joo. Sä sitten sen tulit aamuvarhain teippaamaan se ja sitten kasasit sen ja kyllä se sitten tuli kuitenkin Kalajoelle. Vaikka vähän vaikutti välillä niin epätoivoiselta. Joo. Mutta ei se haittaa, kun tuo ajaa paskaksi. Mennäänkö, että se Mantorpissa sen pasko? Kyllä ainakin joku auto tulee tuo peräpulkasta syli. Peräpulkasta läpi. Joo. Toivottavasti ei. No toivottavasti. Milloinhan tuo pitää sen jälkeen olla seuraavan kerran jossakin? Ei se varmaan tarvitse. Ei varmasti Pannaan tarvitse. se taas jonnekin halliin ja katsotaan Viikkoa ennen ja sitten hoksataan, että tää on ihan paskana. ensi kesänä sitten taas. Pitäisikö lyödä vedon, Niin joo. että näin se menee? Täällä tuntuu, että ei tiedä, että onko se niinku hartsia vai epoksia, niin silläkin on väliä, kumpaa se on. Niitä ei sopi sekoittaa. Mä en tiedä mitä eroa niillä on. Se on se koko prosessin menetelmä, koko kemiallinen reaktio on eri. Okei. Se vähän niin kuin sokeri ja suola. No se on niinku sokeria suolalla, kyllä. Paavo. Tämmönen mainos katkohetki. Mainos katkohetki. Joo. Okei. Onko Troda vai Carvertikaali? Aloitetaan siitä, että mennään Carverticalilla nyt ensiksi. Okei. Onko sä löytänyt mulle mieleisen auto? Onko se semmonen, mistä mä tykkään? Mä mielellään tekisin semmosesta autosta, mistä mä tykkään. No, katsotaanko? Katsotaan. Anna se koodi ensiksi, niin katsotaan sitten. Black Smoke. Joo. Onko 26 perää? Ei. Ei. 20% raportista. Raportin hinta on, ei mitään käsitystä, mutta siitä sä kuitenkin saat 1/5 pois Joo. hinnasta. Niin ei se sitten enää paljon ole. Ei oo. Ja sitten jos sä oot kuitenkin ostamassa jotain 30-20 autoa, niin ei sillä ole mitään merkitystä semmoinen muutamalla 10 eurolla, koska sitten sä tiedät, mikä se auto on. Aivan. Annapa esimerkki ajoneuvo. Esimerkki raportti. Mä pan kakkulat, koska No. mulla on tänään huono näkö. Okei. Nyt on. Nyt on auto ja auto. Onko? Mini Cooper S. Mulla vaimolla on ollut tämmönen. Niinkö? Musta. Oliko hyvä auto? Oli. Se oli niinku mikroauto. Ei se mikään maantiellä mukava pitkää matkaa ja tuossa kaupungissa, niin Tosi näppärä sillä pystyy tuohon linnusperäistoppiristeykseen niin tulla 100. Mutta on käänsin vaan, niin sinne totta kai mä nyt pysähyin joka kerta. Joo, tämmönen. Täältä löytyy hatchback-korimalli, Joo. bensiinippo polttoaineena, 2002, manuaalivaihteinen 1.6. Ja kuuntelet tätä tehomäärää, 168 hevosvoimaa. Se on aika paljon, kun ei se auto painaa niin paljon. Kun se on mikroauto. Joo. Noniin.
täällä raportissa kerrotaan, että se on vahingoittunut, mutta mitään muuta ongelmaa. Se on vahingoittunut pahasti. Näkyykö kuvissa? Näkyy. Saako nää avattua oikein isoksi? No saa. Tässä. No, se painaa, joo. Kato, mä vielä zoomaan, jos tätä pystyy... Ai että. Siinä on tullut hirvi. No, Tai jotain karhu. iso. Onkohan tuo korjattu vielä? Noin. Joo. Ja sisälle on tullut lehtiä. On mennyt. Tuning-vanteita on ainakin. Oliko? No on, mutta ei ne ole mun mielestä mikään hienot. Ei oo. Tiinalla oli hieno. Mutta kyllä tää samanlainen auto muuten on. Katsotaanpa mitä tälle on tehty sitten. Onkohan tää Suomessa ollenkaan? Ei varmasti. En mä tiedä. Ei ollut taksi. Näkyykö se? Eikä kuljetustoiminnassa. Ja sitten. Mittarilukema 13 kilometriä. Sehän puuttuu. Se puuttuu kokonaan. Läpäisi katsastuksen. Mistä mä löydän sen? Täällä. Yksi tietue. Yhdysvalloissa tää on tapahtunut. Okei. Varmaan tää auto on siellä vieläkin. Ja mistään ei mitään saa tietoa. Näin voi käydä. Tää on oikeastaan aika huono raportti sillä, että jos haet. Toivottavasti sun kohdalle sattuu parempi. Koska tästä ei löytynyt paljon mitään tietoa. Koodilla Black Smoke. Kyllä. Saat alennusta siitä raportista. Aivan. 20%. Kiitos. Kiitos sulle. Vähän täällä on niinku jossakin vaiheessa ollut lämpöjäkin. Tuolla on vähän ottanut. Tuollakin näkyy sitä. Sitten jossakin oli, tuolla on ehkä pikkusen männän tappi liikkunut tuolla Joo. purru kiinni, mutta osa on sitten ihan hyviäkin. No, kestää mitä kestää. Kyllä me semmonen tästä saa, että se tuo reissun helposti. Mä laitan Etkö luota? tää klippi mukaan sitten seuraavana videossa. Katoppa vaan, niin se toimii niinku kello. Okei. Se on niinku Teemu sanoo aina, että ei se tuohon haju. Se on löytyy. Yleensä sieltä löytyy aina joku muu paikka sitten, mikä Okei. pystyy hajoamaan. Sä lähet kans. Lähen. Joo. Lähen. Eka kerta. Eka kerta. Mä en oo koskaan käynyt. Enkä lähde vieläkään. Mua vähän jännittää, miten se menee tolle porukalla. Sanotaan, että mä oon käynyt kahdesti. Sä oot käynyt jo? Joo, eka ja vika. Joo, totta kai. Eka ja viimeinen kerta. Yhdellä kertaa. Ei oikeesti, mä oon käynyt oikeesti kahdesti. Mä oon ollut kerran niin koko viikon lopun. Ja Joo. Eikö? Niin, me tultiin sinne ja oltiin päivässä, tai puolikoispäivä siinä ja sitten otettiin bussia ja ajettiin sinne Irlantiin. Joo, just niin. Ei Ihan riittävästi. Tai oliko? No, se on kohan muteen päälle. Patrik itse asiassa kysyy, että olisiko GT:llä ajanut siellä, mutta... Ei sä luvannut. Sä et tykkää ajella. En mä. Ei, kun siinä on semmonen juttu, että meillä on tuo kilpailukausi, joka on aika oleellinen. Että Oh, mä en oikein halua, että särjetään GT:tä siellä. niinpä. Täällä on niinku jotain taikoja tehty. Tiedätkö sä mitä noista on tehty? Ne on tuonne Joo, tuonne GT on tehty tukivarrelle se kolo sinne. Niin, siitä on otettu heppa. Niin joo. Tuo on kaunis. Tää on niitä ennen kaikkea Taideteos. mielellään niinku jotenkin niin, että voi niinku jalat sit sai haavoille näistä. Varmasti. Ottaiskohan ne tuon modernin taiteen keskukseen? Varmasti. Näytille. Niin, täältähän mun pitää ottaa vielä lagerit pois ja laittaa uutukaista. Pannaan vanhoilla pulteilla, koska ne on niin älyttömän hyviä pultteja. Arppilaiset nimittäin. Noin. Sä et lähde Gaattibielle, eikö? Ei. En mä. Meidän oli tarkoitus vaimonkaan lähteä sinne, mutta sitten sinne lähtee niin paljon porukkaa, että ei tarvitse. Joo. Pärjäätte svedupelleet siellä. Joo. Ihan hyvin. Pärjään. Mä pärjään ainakin. Sä pärjäät. Eikö sä niin kuin myös DK-filmsille Ei. Eikö? Ei. Ihan Black Smoke. No joo, mutta kyllä mä yritän saada jotain kuvia siitä otettu. Myös itselle. Joo. Okei. Onko sulla paljon tuttuja siellä? Oo mulla. Okei. Tiedätkö, mä oon niinku ruotsalainen. Niinhän sä oot. Eikö sä oot niinku tuo hyvä pataa sen Jim Olofssonin kanssa? No ihan. Mä en tiedä, jos sä oot
menossa sinne. Mutta... No onhan ne kaikki hurrit. Eikö sekin periaatteessa ole Kaislahurri? Eikö se ole ihan tosta rannikolta toiselta? Joo. Aika lähellä. Eikö se ole joku pöllikuski? Pöllikuski? Niin kuin sun iskä. Joo, niin on. Niin on. Joo, se ajaa puita. Joo. Joo. Sitten välillä suttaa. Joo, suttaa. E30. Joo. Nyt se ajaa muuten kadetilla ja aivan luja. Suorana vaan. Se meinas ajaa tuo Street Week. Joo, niin luja kuin vaan pystyy. Se on rakentanut kadettin Saab-moottorilla. Saabi? Joo. Tyhmä. Ei oo. En mä tiedä. Onko Saabin moottorit hyviä? Onhan ne jossain. Kyllä niitä virittää aika hyvin. Okei. Niistä saa aika paljon voimaa. Tekehän joku tyhmät Volvonkin moottoristakin. Joo. Lähtökohdat ei oo kovin hyvä. Niinkö? Joo. Meillähän on kaikki hyvin kuin Mersun diesel. Laitanko mikki pois nyt vaan? No joo. Mutta kyllä, nyt tuollakin moni tuli juttelemaan Kalajoella. Joo. Ja sitten ne kysyi, että mikä kone tuo, ja kun selitti, se on Mersun 3,2 litrainen, ja sitten ne kysyi, että no kuinka paljon siitä tulee voimaa. Luuleeko ne vielä, että se on 606? Ei enää, ne ei tiedä mistään mitään, mutta kuitenkin niin. Sitten kun sanoo, että paljonko siitä tulee tehoa, niin kyllä ne yleensä aika vaikuttaneita on. Joo. Että oho. Oho. Pitäis tuo Lasse ruveta tekemään meille stroke-akseli, Okei. kampiakseli, että saatais vähän litratilavuutta. Niinkö? Joo. Niin sitten se ei olisi niin kovilla. Kupailla lisää. Eikö sä sanonut, että helposti sais 3,6 litraa? Okei. Olisiko makia? No vähän. 1100 heppaa navalta, Vääntää koko auto solmuun. Joopa joo, sanotaanko, että otetaanko ehjäs Kalajoki viikonloppu ensin. Sekoilu 10%, niin sitten me ollaan valmiita siihen. Kuinka paljon? 10%. Okei. En mä tiedä. Nyt me ollaan vähän pahoittelijaa tuolla. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.